Eli pahkukat on tämmöisissä pulloissa. Eli näitä saa ihan esimerkiksi apteekista ja luontoistuotekaupoista muun muassa. Ja ihanteellista siis on tehdä semmoinen niin kuin henkilökohtainen sekoitus, mutta toki näitä voi tavallaan ottaa yhtä kukkaa, jos huomaa, että on jonkinlainen tilanne päällä. Mutta sitten ne henkilökohtaiset sekoitukset pureutuu siihen sun tilanteeseen, sun persoonaan, eli siinä huomioidaan sitten sekä ne persoonakukat että sitten ne tilannekukat. Ja monesti sieltä kuoriutuu alta sitten jotain muuta, koska mehän tehdään semmoisia kerroksia meidän persoonan niin kuin sisimmän päälle suojamuureiksi muun muassa. Niin sitten vähitellen pitkän ajan kuluessa niin se voi olla, että ne kukat vaihtuu ja vaihtuukin